Nyt alkaa olemaan taas kesärenkaiden vaihtoaika ja sitten teissä itse ihmiset, jotka vaihtaa niitä renkaita, niin rupeaa tuskailemaan taas, että millä sais ilmaa renkaisiin. Niin välttämättä ei tarvitse tuommoisia kalliita kaupan kompressoreita ostaa, vaan siihen käy esimerkiksi tämmönen vanhasta jääkaapista tai pakastimessa löytyvä kompressori myöskin. Se on halpa ja hyvä ja hiljainen tämmöiseen renkaan täyttämiseen, mitä jatkuvasti jätätte tehdä. Kauhean nopeahan se ei oo, mutta kyllä ihan henkilöautoon saa normaalit paineet sillä pistettyä. Mukava hiljainen vehje. Se on vähän turhan lyhyt tämä piste. Ei mitään. No niin. Näin sillä sitten saa renkaisiin ilmaa. Tässähän täytyy sitten tosin erillinen tuo painemittari olla. Mutta kyllähän helppoa on. Joo, sit mulla on pari tämmöstä vehettä, millä käytetään noita maaviruuskua sun muuta. Mutta huomattava ero tässä öljyttömän ja öljyllisen kompressorin äänessä. En tiedä tallentuko se videolle, mutta kuitenkin toi sinisempi on huomattavasti hiljaisempi kompora tuohon punaiseen verrattuna. Mutta tilapäiseen ja vähäiseen renkaiden ilman täyttöön suosittelisin tuommoista jääkaapin kompressoria vaan suosiolla. Useimmitenhan ne kompressorit on ehjät näissä jääkaapeissa, mitä heitetään menemään. Mutta se täytyy sitten huomioida, että niitä jääkaapikennostoissa olevia freonia ei pitäisi päästää tuonne yläilmoihin, kun se on jotenkin ongelmajätettä. Mut jos syystä tai toisesta on freonit päässeet pihalle, niin siitä sitten vapaasti ottamaan kompressori omaan käyttöön.